Hyvää iltaa! Lähipäivien sää on hyvin kylmää. Ensi viikko on talven kylmimpiä, sillä Siperiasta virtaa Suomen arktista ilmamassaa. Suomen säähän vaikuttaa tällä hetkellä korkea paine. Huomenna Venäjän puolella kehittynyt matalapaine liikkuu Suomen eteläpuolitse ja rannikolla sataa heikosti lunta. Sää kylmenee selvästi maanantai vastaisena yönä. Loppuviikosta pakkasta voi olla pohjoisessa liki 40 astetta. Alkuviikosta on kiusana voimakas itätuuli. Tuuli voimistuu huomiseksi ja se lisää pakkasen purevuutta. Mittari näyttää huomenna aamulla 9–15 pakkasastetta, mutta tuulen takia sää ei tunnu siltä, mitä mittari näyttää. Idästä leviää samalla paksummin pilveä, mikä hillitsee pakkasen kiristymistä aivan hyytäviin lukemiin. Huomenna Etelä-Suomen yli liikkuu hajanaisia lumisateita. Näistä kertymät jäävät hyvin vähäiseksi. Lähinnä maanantai-yönä lunta tulee etelässä runsaammin. Huominen on muualla maassa pilvinen poutapäivä ja pakkasta on reilu 10 astetta. Etenkin idässä tuuli on voimakasta ja sää hyytävän kylmää. Vielä huomenna pakkanen on melko maltillista, mutta ensi viikolla suunta on lämpötiloissa alaspäin. Pilvisyys on maanantainakin runsasta etelärannikolla ja paikoin myöskin vesistöjen lähistöllä sataa ajoittain lunta. Maanantaina puhaltaa yhä voimakas itätuuli ja sää on hyvin kylmää. Ensi viikon sääkartat ovat hyvin samanlaisia, lähinnä vain pakkanen kiristyy. Loppiaiseksi itätuulikin rauhoittuu, mutta siinä vaiheessa selkeillä alueilla pakkasta voi olla liki 40 astetta. Nyt oikein mukavaa illan jatkoa.